1, 2, jes, kuuluu. Nyt on sen verran aamuaika vielä, että kaikki on vissiin ihan hereillä, ettei tarvita tällaista paikkajumppaa tässä vaiheessa aamupäivää. Mutta tosiaan mun nimi on Martin Paasi, tervetuloa sijoitusmessuille munkin puolesta. Aiheena tänään, mistä löytyvät voittajaosakkeet, kun keskuspankkien tuki markkinoille vähenee. Ja mennään suoraan asiaan. Lyhyt taustoitus. Rahapodin lisäksi niin teen tällaisia asioita. Sen lisäksi, että mä haluan totta kai spräädätä mun taustalla, niin pointti on lähinnä se, että on kokemusta sijoitusmarkkinoilta. Eli on ollut muun muassa 3 sijoitusorganisaation toimitusjohtajana sun muuta. Ja tällä hetkellä niin tosiaan Nordnetilla tällaisena Nordnetista riippumattomana talousviisastelijana. Näin. Mä ajattelen vähän taustoittaa tätä aihetta, että kaikki pääsee kärryille, mistä on kyse. Ja ehkä se tärkein pointti tässä on se, että tällainen pitkäjänteinen tekeminen kannattaa. Tässä on yli, mitä tämä nyt tekee, 150 vuoden tuottohistoria osakemarkkinoilta, reaalituotto, osakekurssit plus osingot, S&P 500-indeksi, Yhdysvallat. Ja keskimääräinen vuotuinen tuotto noin vajaa 8%, mikä on niin kuin hyvä juttu. Tämä on niin kuin aina hyvä muistaa, että tällainen pitkäjänteinen kustannustehokas tekeminen, niin se on aina kannattavaa. Ja tämä viesti ei muutu miksikään, vaikka maailmalla tapahtuisi mitä, koska tällä aikajaksolla niin on tapahtunut vaikka mitä. 2 maailmansotaa, keksitty auto, suhteellisuusteoria, lentokone, sukkahousut, tupperwaret, prosessorit, sun muut. Kaikki on nähty, ihminen on lähtenyt kuuhun ynnä muuta. Eli siis osakemarkkinat palautuu ennemmin tai myöhemmin tällaiselle noin 7-8% keskimääräiselle vuotuistuottotasolle. Ja tämä viesti ei ole muutu miksikään. Se, mikä nähdään tuossa vihreässä boksissa, on se, että mitä ihmettä tuossa on nyt oikein meneillään, kun osakekurssit menee pystysuoraan ylös. Ja jos joku muistaa tällaisen koronadipin, niin se on tuossa tuon nuolen kohdalla. Se näkyy kyllä siinä, se on sellainen viiva, pystyviiva. Se oli silloin, kun tultiin alas paljon, mutta ton enempää se ei nyt sitten kuitenkaan merkinnyt. Mutta siis perusviesti, jos olisit sijoittanut sen dollarin 150 vuotta sitten kustannustehokkaaseen osakeindeksirahastoon, joka sijoittaa S&P 500-indeksiin, niin se $1 arvo tänään olisi 68 000 euroa. Ja jos joku on miettinyt, että mikä näissä suomalaisissa ja ruotsalaisissa teollissukujen DNAssa oikein on se värisyttävä juttu, että miten ne on oivaltanut niin paljon asioita, että niillä on syntynyt suvuille valtavat omaisuudet, niin se pointtihan on se, että niillä on ollut yksi osakesijoitus sen 150 tai 200 vuotta. Ja se ei ole sen kummallisempi juttu. Ja sitä osaketta on jopa välillä hoidettukin äärimmäisen huonosti, mutta kuitenkin pitkäjänteinen osakesijoitusperhe kyseessä. Anyways, mennään eteenpäin. Tilanne nyt. Puhutaan määrällisestä elvytyksestä. Nopea muistutus siitä, mistä on kyse. Se on siis sitä, kun keskuspankki yrittää ultralöysällä rahapolitiikalla saada vauhtia talouteen. Ja sitä me ollaan nähty viimeiset 12 vuotta. Ja se tarkoittaa siis sitä, että Euroopan keskuspankin back officessa istuu Günther-niminen jampperi. Ja hän sitten on saanut ohjeistuksen suurelta johtajalta, että me tarvitaan nyt 1000 miljardia euroa, koska meidän täytyy lähteä ostoksille. Ja niin hän naputtaa sitten 1000 miljardia dollaria Euroopan keskuspankin IBAN-tilille, josta sitten Euroopan keskuspankin traderit lähtee ostamaan suomalaisen valtion tai Italian valtion lainapapereita. Ja näin ollen imaisee pois suuren osan sellaista omaisuusluokkaa, mihin ihmiskunnan oikeasti aikaansaama varallisuus tavallisesti menisi. Ja tämä logiikka tässä on se, että kun imaistaan pois tietty omaisuusluokkaa lähes kokonaan,
niin se raha täytyy hakeutua jonnekin muualle ja sitten toivotaan, että se menee investointeihin, jotka kasvattaa tuottavuutta. Joo, se on äärimmäisen tylppäkärkinen ase, mutta tätä kuitenkin on nyt sitten viimeiset 12 vuotta harrastettu länsimaissa ja viimeiset 30 vuotta Japanissa. Ja mitä tämä tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että kun Euroopan keskuspankki on ostanut näitä euroalueen valtioiden lainapapereita, niin nämä lainapaperit päätyy Euroopan keskuspankin taseeseen. Sen takia puhutaan siitä, että se tase paisuu. Ja tämän 12 vuoden aikana niin Euroopan keskuspankin taseeseen on kertynyt tuollainen euroalueiden valtioiden lainoja 8 800 miljardin euron edestä. Onko se paljon vai vähän? Euroalueen osakemarkkinat on vaan sitten 10 000 miljardia ja rapiat päälle. Eli taseessa on tällä hetkellä 88%, siis varallisuutta Euroopan keskuspankin taseessa on tällaista omaisuutta, joka vastaa 88% euroalueen osakemarkkinoista. Tai käänteisesti sellaisen määrän rahaa on Euroopan keskuspankki kylvännyt markkinoille. Ja BKT nähden, joka on vain 12 000 miljardia, niin eihän toi hyvältä näytä. Eli nyt kun se raha pitää imasta pois markkinoilta, eikö niin, koska inflaatio, niin saatte vähän niin kuin sellaista tuntumaa siihen, että onko tämä niin kuin hyvä vai huono asia, kun melkein koko pörssiarvon edestä lähtee markkinoilta rahaa pois. Missä vauhdissa, niin sitä ei tiedetä, ja tässä on erinäisiä ongelmia tämän EKPn toimialan suhteen muutenkin, kun pitäisi sekä jarruttaa että kaasuttaa. Fedissä, Jenkkilässä, niin tuo tase on suunnilleen saman verran kuin Euroopassa, mutta Yhdysvalloissa osakemarkkinat on huomattavasti arvokkaammat. Ja näin ollen tuo tilanne ei ole yhtä paha siellä kuin täällä. Se pointti tässä on se, että tämä määrällinen elvytys on kaasuttanut tätä pörssikuplan syntyä, joka näkyy tuon vihreän kuvion sisällä. Ja me eletään historiallista pörssikuplaa tällä hetkellä. Asiat ei ole hirveän hyvin maailmassa ja siltikin niin ollaan tuolla aika korkealla. Ja miltä tämä sitten näyttää näin graafisesti, niin tässä on Euroopan keskuspankin taseen arvon kehitys, eli tuossa on finanssikriisi ja sitten tuossa on nykypäivä ja tuolla tavalla se on sitten lähtenyt kasvamaan, kun Euroopan keskuspankki on sillä akuankkarahalla ostanut euroalueen valtioiden papereita taseeseensa tukeakseen ultralöysällä rahapolitiikalla talouksia. Ja Yhdysvalloissa sama juttu. Tässä me kuitenkin nähdään, Euroopan keskuspankkiin nähden, niin tuolla huipussa kun ollaan, niin nyt ei se kasva enää. Mutta Yhdysvalloissa ollaan jo lähdetty purkamaan tätä tasetta. Eli aletaan taseessa olevien lainojen erääntyä maksuun ja näin ollen ne lainapaperit toimitetaan takaisin ja sitten saadaan rahat ja ne rahat menee cyberavaruuteen. Nyt aletaan niin kuin Yhdysvalloissa imemään sitä rahaa pois markkinoilta. Ja tämä on myöskin Euroopan tulevaisuutta, ellei toi inflaatio tuossa niin kuin rajusti lähde laskemaan. Ja inflaatiosta puheen ollen, niin Euroopassa se näyttää tolta. Tuossa on niin kuin siis vuosi edellisestä finanssikriisistä tähän päivään. En mä tiedä, miltä toi teiltä näyttää, mutta onhan aikamoinen piikki tuolla päädyssä. Ja inflaatio on yleensä ollut sellainen peikko, jota pelätään enemmän kuin ruttoa niin kuin keskuspankkitasolla, mutta Euroopan keskuspankissa niin on ongelma sen takia, että tosiaan jos rahapolitiikkaa kiristetään liian nopeasti, niin Italia ja Espanja menee konkurssiin ja silloin se tulee taas niin kuin EKPn niin kuin ongelmaksi, koska meillä on tällainen dysfunktionaalinen systeemi täällä Euroopassa. Ja näin ollen sen täytyy niin kuin nettomääräisesti vähentää sitä tasetta, mutta yhtä lailla sitten Italiassa painaa kaasua, että se korko ei lähde siellä nousemaan. Martti Hetemäki sanoi, että EKP:llä ei itse asiassa ole
keinoa pysäyttää inflaatiota. Menemättä nyt siihen sen enempää, niin Yhdysvalloissa on hyviä merkkejä ja toivoa siitä, että tuo inflaatio on nyt sitten ehkä lähtenyt purkautumaan, ja todella kaikki toivomme tätä totta kai. No onko sitten osakemarkkinat noin yleisesti ottaen, onko nämä nyt sitten halpoja? Niin yksi tällainen niin kuin, maanläheinen tapa ihmetellä, tai siis saada tästä niin kuin jonkunnäköistä käsitystä on katsoa sitä, että mikä on osakemarkkinoiden arvo suhteessa maan tai maa-alueen maanosan BKT-hen. Eli tätä kutsutaan niin sanotusti Warren Buffett-indikaattoriksi. Eli otetaan se pörssin markkina-arvo ja jaetaan se sen kyseisen talousalueen tai maan BKT:llä. No, tässä nähdään, että miten tämä menee. Vuodesta 1950, kun tätä on laskettu, niin tehtiin tällainen edellinen ennätys, oli vuonna 2000, jolloin tämä indikaattori oli 150%. Se oli se IT-kupla. Se iso kupla, josta puhutaan edelleenkin, mistä me luetaan kirjoissa, että mitä dorkia me oltiin silloin, kun arvostukset oli noin katossa suhteessa siihen talouden kokoon. Joo, no nyt sitten ollaan tultu 2020-luvulle ja nyt ollaan sitten vedetty sitten senkin edestä niin kuin päätyyn asti tätä asiaa. Eli me käytiin 200% ja mä en tiedä teistä, mutta jotkut on ehkä sitä mieltä, että meillä on ollut pörssiromahdus tässä tämän vuoden aikana. Ja tarkkasilmäisimmät huomaa, että hetkinen, nytten me ollaan samalla tasolla kuin IT-kuplan huipulla, siis tänään, kun on ollut pörssiromahdus, niin nyt me ollaan sillä alhaisella tasolla, joka oli IT-kuplan, tämän historiallisen sekoilun aiheuttaman kuplan huipputaso. No, mä jätän tuon kysymyksen vastaamatta. Kukin tulkitkoon tätä asiaa niin kuin parhaakseen näkee. Mutta jos me mennään nyt sitten asiaan, kun aika juoksee, niin no niin, miten tässä nyt sitten pitäisi toimia ja ajatella? Ja mun vastaus tähän on se, että mikä ikinä se oma tyyli on tähän mennessä ollut sijoittamisessa, niin sitä kannattaa jatkaa. Jos olet tällainen yritysten analysoija ja si tykkää tehdä sitä puuhaa, niin jatka sillä valitsemallasi tiellä. Jos olet kasvusijoittaja, niin jatka sillä, kasvuyrityssijoittaja, niin jatka sillä tiellä. Jos sä tykkäät arvoyhtiöistä, niin jatka sillä tiellä. Siis tämä hötkyileminen sijoittamisessa, niin siitä ei hyvää seuraa, koska siinä implisiittisesti lähdetään ajoittamaan markkinoiden liikkeitä ja siinä ei siitä ei synny kuin sutta ja sekundaa pitkässä juoksussa. Mutta jos me nyt kuitenkin mennään tähän näin, että no miten tätä markkinaa nyt kannattaisi nähdä, niin voidaan todeta, että tämä viimeinen vuosikymmenen on ollut selkeästikin kasvuyhtiöiden vuosikymmenen. Puhutaan näistä FAANG-yhtiöistä, eli Facebook, Apple, Amazon, Netflix, Google. Niillähän oli lähes 40% Nasdaq-indeksistä. Niiden arvo on ollut ihan valtavan iso, ja vastaavasti arvoyhtiöt on tullut tonttiin, tai siis suhteellisesti jäänyt muusta markkinasta jälkeen. Ja taas kiva vertaus, IT-kupla, vähän samannäköinen kuvio kuin nyt, paitsi että tämä tilanne, missä me nyt ollaan, niin se ei ole vielä tullut välttämättä ihan maaliin asti. Ja tämä onkin tämä jakso, mitä me ollaan nähty, niin todellakin arvosijoittamisen niin kuin laihat vuodet. Eli tässä on verrattu edellisten pörssiromahdusten, tai siis sanotaan edellisten kertojen, kun arvosijoittaminen on ollut pois muodista ja se ei ole tuottanut hyvin, niin siitä, että miten kauan siinä on kestänyt, että tämä arvosijoittaminen on päässyt takaisin ikään kuin estradille. Ja niin kuin nähdään, niin nuo värikkäät
käppyrät tuossa kuvastaa sitä, että miten siinä kauan siinä kesti, että se arvosijoittaminen palasi estraadille edellisillä kerroilla, ja tämä musta kertoo nyt sitä, että miten kauan tässä on nyt kestänyt. Eli tämä on ollut arvosijoittamisen niin kuin todella tiukka aikajakso. Ja kaikki arvosijoittajat on todennäköisesti tuntenut tämän nahoissaan. Ja mun viesti teille on se, että nyt jos te lähdette niin kuin joksikin muuksi sijoittajaksi, niin teillä käy huonosti, koska nyt se arvosijoittaminen tekee näköjään jonkunnäköistä comebackia. Ja tämä siis kuvastaa just sitä, että tällainen sijoitustyyli ja välillä hötkyily, niin se ei yleensä tuota mitään hyvää. Arvoyhtiöt tyypillisesti on hyvä sijoitus inflatorisessa markkinassa. Tässä on niin kuin, nämähän on tällaisen niin kuin bittinikkari Excel-hirmuun aikaansaamia täsmällisiä prosenttilukuja, joista nyt ei kannata niin kuin sitä viimeistä desimaalia katsoa, mutta tässä niin kuin näkyy jonkunnäköinen ilmiö, että inflatorisessa markkinassa niin arvosijoittaminen yleensä on ihan järkevää touhua. Oli se sitten niin, että inflaatio nyt lähteekin laskemaan, niin mä luulen, että kaikki me talousviisastelijat ollaan yksimielisiä edes yhdestä asiasta. Ja se on se, että ei tämä inflaatio niin kuin pois tule lähtemään, vaan siis se tulee ehkä maltistumaan, mutta eihän se mihinkään katoa. No, jos inflaatio laantuu, mutta lama jatkuu, niin mihin sitten kannattaisi sijoittaa? Tässä on niin kuin tällaiset niin kuin muuttojat, mitä nyt tällä hetkellä niin kuin sijoitusakatemiassa, niin kuin akateemisessa maailmassa, niin mitä katsotaan. Eli kun nivotetaan yhtiöitä näiden ominaisuuksien pohjalta, eli laatu, yrityksen koko, arvoyhtiö vai ei, niin sanotun alhaisen volatiliteetin, eli vähän liikkuvien osakkeisiin tai tällaisen momentumiin, missä siis niin kuin tietyn liike ylöspäin tai alaspäin, niin se niin kuin tyypillisesti jatkuu. Niin kun yhtiöitä nivottaa tällaisiin ryhmiin, niin miten näillä tyypillisesti käy. Eli tässä niin kuin otetaan jokainen näistä ryhmistä, niin niissä on niin kuin paljon osakkeita, ja kun katsoo tätä maailmaa tällä tavoin, niin se tarkoittaa siis sitä, että saadaan jotain akateemisesti pysyvää niin kuin totuutta ulos tästä himmelistä. Ja tässä nyt on katsottu sitä, että vuoden alusta, niin miten tällaiset eri ominaisuuksia omaavat yhtiöt, miten niillä on mennyt. Ja tuossa nyt näkyy toi arvosijoittamisen menestyksen kulku, niin sanotut minimum volatiliteettiyhtiöt on siinä myös. Momentum ja arvo tai laatu ei ole ollut tähän mennessä niin kova juttu. Mutta jos puhutaan siitä, että me ajatellaan nyt näin, että inflaatio joko nousee tai vähän laskee tai maltistuu, niin tai näin, niin meillä on ihan varmasti, tämä on kiva sanoa, kun talousviisastelijathan, niin mehän ei tiedetä yhtään mitään. Siis en minä eikä Aki eikä kukaan muukaan, siis me vaan yritetään arvata. Ja se on aina hyvä muistaa, että me vaan arvaillaan täällä. Niin, koska me nyt vaan arvaillaan, niin me voidaan arvata, olla hyvinkin eri mieltä keskenämme, ja se on ihan ok. Mutta tulevaisuus tästä hetkestä eteenpäin, niin se on selvää, että inflaatio tulee olemaan jossain määrin, ja minä väitän ja arvaan, että varsinkin Euroopassa niin on aika ikävä tulevaisuus edessä reaalitaloudessa. Ja jos me lähdetään siitä, että jos uskoo kuin minä, että maailmanloppu tulee Eurooppaan, ja siis niin kuin matokuuri, meillä on 90-luvun lama koko euroalueella, niin jos tällaiseen maailman näkemykseen uskoo, joka on valitettavan surullinen, niin silloin laatuyhtiöt on todennäköisimmin ne, jotka pärjää parhaiten. Ja mitä nämä on? Ne on sellaisia yrityksiä, joilla on hinnoitteluvoimaa jostain syystä, eli ne pystyy esimerkiksi vyöryttämään inflaation asiakkaiden niskaan, ja ne kiltisti sen maksavat. Ja se hinnoitteluvoima, mihin se perustuu, niin se tulee, syntyy joko tavaramerkistä, on niin kova brändi, että sillä mennään, jotain erikoista teknologiaa, jakelukanavaan, paikallisesti vahvaan markkinaosuuteen tai sitten globaaliin johonkin niche
niche toimintaan liittyvään niin kuin tällaisen markkinajohtajuuteen, toisin sanoen merkittävään aineettomaan omaisuuteen. Eli ne ei näe tehtaat tai tontit tai muut kiinteät jutut, vaan niin kuin osaamista, teknologiaa, patentteja, brändejä ja näin poispäin. Tämä on se ensimmäinen juttu, josta tunnistaa laatuyhtiöt. Sitten niillä on toinen juttu, tästä seuraa, että niillä on pitkän aikavälin aikana niin tyypillisesti kasvavaa tulosta ja kasvavaa osinkoa. Eli tästä seuraa, kun niillä on tällainen hinnoitteluvoima, niin ne on vähän tylsiä ehkä, mutta ne tuottaa aika tasaisesti pitkässä juoksussa. Ja niillä on tyypillisesti hyvä oman pääoman tuotto, sijoitetun pääoman tuotto. Se tarkoittaa sitä, että ne pystyy saamaan aikaan hyvää tuottaa sille pääomalle, mitä ne hyödyntävät toiminnassaan. Tällaisia yhtiöitä on Suomessa muun muassa Huhtamäki, Sampo, Kone, UPM ja näin poispäin. Ja tämä huutaa nyt Hosiannaa täällä näin, että Martin, ole nyt jo hiljaa, lopeta se puhuminen. Ja meille ei oltu varattu tällaista kysymysmahdollisuutta, niin ette pääse kyseenalaistamaan mua tällä kertaa. Pahoittelut siitä, kiitoksia.